Numerolla 15 Daniel Annenäis-Silla, Iida Katajisto, 14 Mikaros Keis, Ilona Karo, 13 Kotirinteen, Eka Vekara, Erika Käyhty, 12 Wild Rosebud, Mette Koivisto, 11 Niittykorven The King, Emmi Koivisto, 10 Kaunisrannan Isabella Elna Vaittinen, 9 Niittykorven Zorro, Jenna Peltola, 8 Marjamäen Jaajo, Riina Anttila, 7 Kanelin Rinssi Rohkea, Anni Kuusiaho, 6 Meadow Streams, Panther, Venla Kervinen, 5 Promise Hill, You Know Who, Jonna Puustinen, 4 Arteen Nadia, Lotta Mässeli, 2 Jouppusen Pontus, Emmi Innanen ja 1 Eliot, Adele Kalenius. Viides lähtönäinen sitten täytynyt. Ponit lähestyvät pikkuhiljaa lähtöpaikkoja, joten ei muuta kuin sitten viides lähtö sen myötä matkaa, kun kaikki on valmista. Palkinto tukku on yhteistyössä. Tasoitus on Shetlandin poneille 1120 metriä, paaluuta 3.25 ja hitaampia. Pois on jäänyt 3 kirpas Kiss of Love. Lähtö 5 seuraavaksi. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Palkintotukun nimikko lähtö ensimmäisellä matkaan. Parhaiten paaluutamme kiihtyvät 2 Jouppusen Pontus ja 4 Aarteen Nadia. Molemmat 3-vuotiaat ponit tässä tekevät ensi esiintymisensä kavio-uralla. Sitten tulevat 5 Promise Hill You Know Who, Jonna Puustinen, 1 Eliot ja Adele Kalenius. Näitä tavoittavat 6 Meadow Streams Panther ja 7 Kanelin Prinssi Rohkea. Seuraavana 8 Marjamäen Jaajo. Muutaman 10 metrin päässä tästä sama välimatka. Seuraaviin 9 Niittykorven Zorro, 10 Kaunisrannan Isabella. Sitten 11 Niittykorven The King, 12 Wild Rosebud. Asemia parantelevat 13 Kotirinteen Eka Vekara, 14 Mikaros Keis, jotka lähtivät pisimmältä pakilta. 15 Anilan Nais Silla päättää joukon. Kärki kuitenkin karteessa 800 metriä, sieltä on matkaa maaliin ja johtopaikalla on 2 Jouppusen Pontus, Emmi Innanen ohjastaa, 4 Aarteen Nadia ja Lotta Mässeli tulee siinä ponimitan päässä siellä 2, 3:nneksi on noussut 6 Meadow Streams Panther ja Venla Kervinen lähtee ajamaan kärkikaksikkoa kiinni, 4:nneksi kuittaa sitten takasuorana avatessa 7 Kanelin Rinssi Rohkea, sitten 5 Promise Me You Know Who, seuraavina 1 Eliot sekä 8 Marjamäen Jaajo. Sitten tuleekin tasainen nippu poneja siellä hännillä, joista parhaiten tällä hetkellä taitaa asemiaan parannella 3. kautta tuleva numero 11, Niittykorven The King avaus 500, mentiin 3.09.7, eli aika kovaa kyytiä kärjessä mennyt, kun paalun tasoitusrajoitus oli 3.25 ja 0, joten 2 Jouppusen Pontus, Emmi Innanen on lähtenyt kyllä ajamaan tosissaan pakoon takamatkalaisia. 4 Aarteen Nadia tulee siellä 2, 3.6 Meadow Streams Panther ja on saavuttamassa numero 4 Aarteen Nadia. Sitten tulee pitempi väli, siellä tulee tällä hetkellä siellä 4
numero 7 Kanelin Rinssi Rohkea, sitten numerot 5 Promise Hill You Know Who ja 8 Marjamäen Jaajo. Ja takaa on kyllä vaikea tulla, kun kädessä on menty kovaa kyytiä. 14 Mikaros Case parantelee asemiaan, samoin 11 Niittykorven The King ja aivan pisimmän pakin myöskin 15 Anjelannaisilla on monta sijaa pystynyt napsimaan, mutta kärillä on enää 300 metriä matkaa maaliin tässä palkinto Tukun nimikko lähdössä ja 2 Jouppusen Pontus. Emmi Innanen on avaamassa uraa upealla tyylillä. 3-vuotias Shetlandin Pony Ruuna avaa siis kilpailee ensimmäistä kertaa näissä lauantain ponikunkkareissa. 4 Arte Nadia myöskin ensi esiintyminen Kavio Urilla tekee hyvää suoritusta siellä. 2-6 Meadow Stream Panther on tätä kuitenkin saavuttanut ja tulee mukaan kakkosmatsiin, mutta voitosta siitä ei näytä tulevan minkään näköistä vääntöä, sillä 2 Jouppusen Pontus näyttää tyylittelevän Vermo-areenan loppusuoralla. 4 Arte Nadia, Lotta Mässeli on kakkosena parin 10 metrin päässä ja 6 Meadow Stream Spanter tulee kolmantena. Kärki kolmikko muista selkeästi karussa ja hyvä yleisö murskaavalla tavalla nämä 3-vuotiaat avaavat uransa. 2 Jouppusen Pontus voittaa, 4 Aarteen Nadia kakkosena, 3-6 Meadow Stream Spanter, Panther, 2 Jouppusen Pontus ja Emmi Innanen voittaa lähdön 5. tultiin viimeiset 500 metriä. Vajat 12 minuuttia lähdön 6 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 2 Jouppusen Pontus, Emmi Innanen, 3.08.3 on voittotulos. Voittajaesittelyssä on viidennen lähdön, joka oli yhteistyössä palkinto Tukku kanssa, voittaja numero 2 Jouppusen Pontus. Ponin on kasvattanut Tiina Puska. Emmi ja Iida Innanen Nastolasta omistavat. Emmi Innanen myöskin ohjasti ja valmentaa upealla tavalla. 3-vuotias Shetlandin Pony Ruuna avaa uransa. Ennätys kirjataan lukemin 3.08.3. Oikein paljon onnea. Ja näin saadaan nuorta kyvykkyyttä 3-vuotiaan Jouppusen Pontuksen ja Emmi Innasen myötä podiumille viidennen lähdön voittajana. Lämpimät onnittelut, Emmi. Kiitos paljon. Kerrassaan ylivoimainen murskavoitto. Oliko odotettavissa näin hyvää suoritusta heti ensimmäiseen starttiin? No, joo. Tai no. Se on ollut ihan hyvä kotona, mutta mä en yhtään tiennyt, miten se menee täällä, mutta joo. Kuitenkin 3-vuotiaaksi ensimmäiseksi lähdöksi äärettömän vakuuttavaa esitystä ja kerrassaan ylivoimaista. Minkälaisia suunnitelmia on nuorelle ponille tulevaisuudessa? Ajella
paljon yrittää pärjätä ja ajella sillä. Muistanko oikein, poni on ollut teillä ihan varsasta asti? Joo. Millä tavoin tämmöinen näin nuoresta asti oleva poni valmennetaan ravikilpailuihin, että sen kanssa pääsee ajamaan kilpaa? No, pitää treenata paljon ja sille kuntoa ja sitten sille reippaasti vauhtia myös. Onko jotain eroavaisuutta, kun ajaa nuorella tai vanhemmalla ponilla? No, ei oikeastaan. Ne saattaisi olla vähän sellaisia erilaisia. No, mutta tässä on ainakin erittäin vakuuttavaa nuorta voimaa ja esitystä. Lämpimät onnittelut, Emmi, ja jatkoon suuret tsempit. Joo, kiitos paljon. Ja annetaan vielä iso raikuva käsi. Ensimmäisen startin voittanut Jouppusen Pontus ja Emmi Innanen. Voittaja onnittelemassa Vermonnan ravinaisista Beija Puikkonen. Ja vielä kerran saatellaan oikein raikuvin aplodin nuori kyvykkyys Jouppusen Pontus, viidennen lähdön voittaja, kun voittajakierrokselle, ja oikein paljon lämpimästi tsemppiä jatkoon nuorelle 3-vuotiaalle kyvykkyydelle. Ja nyt jos oikein tarkkasilmäisiä ollaan, äsken etusuoralta meni päälähtöön, eli ponikuningatar ja ponikuninkuus osalähtöjen osallistuja jo lämmityksessä. Useimmiten poneja lämmitetään muutaman kerran, 2-3 kertaan voidaan lämmittää ennen kilpailusuoritusta, jotta lihakset ovat lämpimiä sitten itse startin tullen. Entä Aada, millä tavoin usein esteratsastuksen puolella hevosia lämmitetään? No, se varmaan riippuu vähän hevosesta, ihan niin kuin tässäkin lajissa, mutta yleensä semmoinen noin 12 ratsukkoa ennen pääsee verryttelemään. Ja sitä tietysti kävelytetään hevonen hyvin, eli siinä sitten otetaan vähän kaikki askelajan läpi ja sen jälkeen muutamat hypyt ja sitten sinne radalle. Eli ehkä semmoinen